Jos me ajatellaan henkisen etäisyyden lyhentämistä, niin digitalisaatiolla on siinä tosi iso rooli. Eli tällä hetkellä voidaan ajatella niin, että Lappi tai koko arktinen alue saattaa monesta matkailijasta tuntua todella kaukaiselta ja hankalasti saavutettavalta. Mutta mitä enemmän digitalisaatio arkipäiväistyy ja mitä lähemmäksi sitä kautta Lappi pystytään tuomaan, niin sitä enemmän siinä on potentiaalia. Eli pystytään kertomaan ihmisille, että itse asiassa vaikka se vaikuttaa maantieteellisesti kaukana sijaitsevalta, niin se onkin aika lähellä tai sinne on helppo päästä. Kun ymmärretään, että oikeasti nämä paikat on niin kiinnostavia, että mä katsonkin nyt, missä oikeasti tämä sijaitsee ja kuinka tänne pääsee, ja se ei enää tunnu niin etäiseltä. Mietitään haasteita, mitä lappilaisilla yrityksillä varmasti digitaalisessa markkinoinnissa on, niin yksi suurimmista siinä on tietysti resurssit. Ja kun puhutaan resursseista, niin ei puhuta tosiaankaan pelkästään euroista, vaan puhutaan ennen kaikkea ajasta. Puhutaan ennen kaikkea siitä, että tehdään oikeita asioita sillä ajalla. Ja tässä on mun mielestä keskeinen juttu, eli tehdään etenkin sitä, pyritään lähestymään niitä hetkiä, jotka on lähellä kauppaa. Eli ei niitä hetkiä välttämättä pelkästään, jotka vaan tekee tunnettuutta tai muuta, koska se on kuitenkin vielä aika kaukana siitä, että ne eurot saadaan kotiin. Ja tässä on keskeinen asia ymmärtää esimerkiksi sosiaalisen median tekemisessä. Ihmiset eivät mene sosiaaliseen mediaan välttämättä ostamaan palveluita, joten se pitää pystyä hoitamaan sieltä vielä eteenpäin, että jos nyt sosiaalisessa mediassa tulee tietoiseksi jostakin palvelusta tai tuotteesta, niin mitenkä silloin ne saadaan siitä vielä eteenpäin ostamaan. House of Lapland on Googlelle siinä mielessä kiinnostava, että kun me mietitään sitä, että missä Suomessa on sen tyyppisiä tahoja, jotka ovat oikeasti valmiita miettimään sitä, että kuinka Suomea saadaan ulos maailmalle, niin tämän tyyppisistä Google on kiinnostunut. Eli jos me pelkästään ainoastaan Suomen rajojen sisällä mietitään meidän kumppaneita tai asiakkaita, niin totta kai silloin se kiinnostavuus automaattisesti hieman vähenee versus sen tyyppiset, jotka ovat tavallaan valmiita menemään maailmalle. Ja tässä me nähdään House of Lapland ehdottomasti potentiaalisena, koska Lapinkin potentiaaliset matkustajat ovat pitkälti ulkomailla.